ollut joka päivä teidän keskellänne temppelissä. Kättäneet, kohottaneet minua vastaan. On teidän keskellänne. Yhdellä vaan. He vankistivat Jeesuksen, panivat hänet kahleiksi ja pilkkasivat ja löivät häntä. Sitten aikansa häntä viestyään. Ne veivät hänet ylipappi Hannaksen luokse, jonne kansan vanhemmat ja vaikka koko. Nostakaa hänet ylös. Kuka sinä luulet olevasi? Mikä on sinun oppisi? Kansan villitsiä. Olen tullut koko maailman puolesta. Olen opettanut hetkinen. Hän synagogi. Salassa en ole puhunut mitään. Jos sinä mitä minulta kysyt huomioida, mitä olen teille puhunut. Ja kyllä tietää, mitä olen sanonut. Olinko sinä vasta ylipapille? Kyllä sinä vielä opit. Kun on väärin. Osoita, mikä puheessani oli pahaa. Puhuin oikein. Lyö minua. No. Ruotsin äänet! Jalataan jäi! Mikä vei? Jeesuksen opetukset olivat pahemmat. Vain Simon Pietari selväsi tapahtui. Hiljempaa! Älkää edettäkö huomiota! Ja putsaa! Älä mene! Putsaa vain viittyköydät naiset! Mikä sinä olet meneväsi? Mikä sinä olet meneväsi lapsensa? En ole! Ja kansan vanhemmat etsivät pyhä todistus Jeesusta vastaan. Todistus,
jonka perusteella saisivat hänet surmatuksi. Sen, jota kutsutaan Jeesukseksi. Mikä syytä se kanne teillä on? Häntä vastaan. Me olemme todenneet, että tämä mies johtaa kansamme harhaan. Hän kieltää maksamasta veroa keisarille. Väittää olevansa mestien kuningas. Miksi te häntä minun eteeni tuotte? No, oletko sinä juutalaisten kuningas? Kyllä sen sanon. Kuulette itse, miten hän herjaa Jumalaa! Etkö vastaa mitään? Etkö kuule, miten raskaita syytteitä he tekevät sinua vastaan? Oma kansasi, ylipahut ovat kantaneet sinut minun käsiini. Mitä sinä olet tehnyt?